Moro vaan kaikille, se on Make täällä ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video saa 5 tykkäystä ja 20 näyttökertaa, julkaistaan 11 mainostelu vielä. Joulukuun aikana. Striimiä taas pian. Aloittaa esittely. Täällä on romua, niin kuin näkyy. Näppäri. Sitten sinne hyllyyn toi kiinnike, pullo ja... Sitten täällä on näyttö telkkä ihan sikana. Niitä on varmaan 100 ainakin tyhjiä vanoa ja sit siellä on noita tollasia. Siellä on gamertölkit sitä vanhasta gamertestivideosta ja sit siellä on jotain paketteja Monopolia muun muassa. Vanhoja laivoja. Semmosta. Sit siinä on mukeja ihan sikana. Siellä on lisää mukeja. Ja sit siellä on Megaforce-tekstiä keskisormi. Tuolla on uusia seinäpiirustuksia. Joo. Tää on mun mielestä kaikista kivoin tää Riina. Mut hei, LVM. Lydia Werner Markus. Sit siellä on kello. Lisää piirustuksia. Täälläkin on hirveästi näitä. Sit on biislista. Siinä on aika paljon kyllä Lil Peep. Mä ymmärrän, että te tykkää, mut mä tykkään. Joo, sit siellä on hyllystavaraa. Pari mukia. Nimisapulla. Tässä on tää mun hieno TV. Tässä on tää legendaarinen sohva. Sitten. Sad mod. Ja sitten on kuva. Sitten siinä on kannabislehti. Joo. Mä katsin YouTube. Ei siinä. Nää seuraavassa numero.